tervehdys, jos joku on parkaissut tai edes kuullut jonkun parkaisevan, että on liian kuuma. No ei hätää, normaali kevääseen on paluu edessä viimeistään maanantaina ja muutenkin tietysti toivoisin, että maailma joskus vielä palaisi mallilleen, vaikka ei se nyt ihan siltä näytä, enkä pelkästään tarkoita Slovakian pääministerin murhayritystä, onhan tässä muutakin. Nyt kun euroviisuista on päästy, voi ehkä kiinnittää huomiota muihinkin asioihin, vaikka Georgiaan, jossa Venäjä kerää viikon hurskastelupalkinnon syyttämällä länsimaita sekaantumisesta Georgian sisäisiin asioihin, mikä onkin varsin mielenkiintoista ottaa huomioon, että Venäjä itse on jo yli 15 vuoden ajan miehittänyt viidesosaa Georgiasta. Täällä kotimaassa politiikka sentään kulkee suht tavanomaisissa huomissaan. Hallitus hallitsee ja oppositio yrittää kaataa sitä tällä kertaa. Talouspolitiikan näivettävyyttä koskeva välikysymys osui kuitenkin opposition harmiksi huonoon aikaan, kun samalla viikolla käppyrät näyttävät, että taantuma olisi vihdoin Suomessa ohi. Aika näyttää, onko se sitten näin, mutta paljon mielenkiintoisempaa on tietysti seurata sitä alkoholilain uudistusta, että miten käy, kun kiljulonkeron matka kauppoihin uhkaa vesittyä eduskunnan sosiaali- ja terveyslautakuntaan. Noin maalaisjärjellä ajatellen olisi tietysti järkevämpää tehdä 8% lonkeroa lorauttamalla sinne vähän kiniä sekaan, mutta aina asiat eivät ole niin yksinkertaisia kuin jostakin kumman syystä pitäisi käymisteitse päästä samaan lopputulokseen. Mutta miksi juuri 8%, miksi käymisteitä? Ehkä tässä on jokin porteriteoria, jota ei maallikko kerta kaikkiaan ymmärrä. Jääkiekon maailmanmestaruuskilpailut tunnistaa monen muun asian ohella siitä, että ne pelataan aina näin kesähelteillä ja tällä kertaa myös ripaus maailmanpolitiikan viisautta mahtuu mukaan, sillä leijonat elivät todeksi sen asian, että kun tarpeeksi turvaa länsivaltoihin, voi lopulta joutua hankaluuksiin Itävallan kanssa. No ehkä Suomen kansa nyt sitten viimeistään oppii, että ihan kaikkia alkusarjan pelejä ei ole pakko voittaa, kunhan on iskussa sitten, kun ne tosipelit alkavat. Kotoisessa koripallosarjassa on nähty pieni ihme, kun pikkuinen BC Nokia on yltänyt aina finaaleihin saakka. Tämä on tietysti synnyttänyt Nokialla koripallobuumin ja kaupunkiin puuhataan nyt uutta palloiluhallia, joka on toistaiseksi nimetön. Täältä Korkki-TV:stä voimme antaa kuitenkin piskuisen vinkin, nimittäin Nokia voisi ihan piruuttaan tai jopa kostoksi antaa uuden palloiluhallin nimeksi Tampere Areena.